Hei, ammattiopistolivessä tarjotaan nuorille ja aikuisille maahanmuuttajille TELMA-koulutusta kotoutumisen tueksi. TELMA tarkoittaa työhön ja itsenäiseen elämään valmentavaa koulutusta, ja koulutus voi kestää yhdestä jopa 3 vuotta. Kohderyhmänä ovat sellaiset nuoret ja aikuiset maahanmuuttajat, joilla on oppimisessa niin suuria pulmia, että heidän on vaikea opiskella isoissa opiskelijaryhmissä ja he eivät voi myöskään suorittaa ammatillista perustutkintoa. Terveydentilan täytyy olla kuitenkin sen verran hyvä, että pystyy tekemään työtä, sillä TELMAlla sinä harjoittelet työhön ja itsenäiseen elämään tarvittavia taitoja, kuten suomen kielen taitoa, tietokoneen käyttöä, arjen matematiikkaa, sitä, että osaisit hoitaa arkiasioitasi itsenäisemmin ja että sinulla on riittävä hyvä kunto työntekoon. Sinä opiskelet koulussa ja työpaikalla. Sinulla on jo ehkä taitoa tehdä työtä ja sitä taitoa on helpompi näyttää työharjoitteluissa erilaisilla työpaikoilla. Työtehtävät sovitaan niin, että ne ovat sinulle sopivia. Ammattiopistolivessä jokaisella opiskelijalla on jotain isoa vaikeutta oppimisessa. TELMA-koulutuksen aikana sinä saat apua sinun oppimisen vaikeuteen ja sinä myös alat ymmärtää paremmin, mikä on sinulle paras tapa oppia ja millaiset työtehtävät sinulle sopivat. Näin sinä löydät sopivan työpaikan. TELMAlla on paljon työharjoittelua. Sillä tavalla sinä saat näyttää omaa osaamistasi, saat opetella lisää työtehtäviä ja sitä, miten suomalainen työelämä toimii. Opetuskieli on suomi. Hei, tämä ei ole kielikurssi. Sinun täytyy osata suomea sen verran hyvin, että sinä ymmärrät helppoa suomen kieltä ja osaat kertoa sinun tavallisista asioista suomeksi. Näin sinä hyödyt tästä koulutuksesta enemmän. Koulutus toteutetaan Espoon Leppävaarassa. Sinne on helppo mennä junalla ja busseilla. Meillä on Leppävaarassa kampus, jossa on monta taloa, ja tämä kuva on meidän uudesta koulurakennuksesta, ravintolasta. Siellä me syödään joka päivä. Seuraava haku tähän kotoutumisen tueksi tarkoitettuun TELMA-koulutukseen alkaa 12. heinäkuuta. Hakemuksen voi tehdä opintopolku.fi:stä ja muista, liitteet ovat tosi tärkeitä. Ne täytyy lähettää opintotoimistoon etukäteen. Jos haluat kuulla lisää, ota yhteyttä. Me kerromme mielellään lisää tästä TELMA-koulutuksesta. Kiitos, kun katsoit tämän videon.